pikkasen on erilainen meininki kuin viime vuonna, vaikka siis silloinkin oli lämmin, mutta nyt vihdoinkin tämmöinen perinteinen numerok myös yleisöllä. Niin viime vuonna, miltä se oikein tuntuu vetää niin kuin tutussa paikassa, mutta sillä, että siinä on niin kuin vaan se joku 50 henkeä lavan edessä, hyvin erinäköinen kuin tälleen normaalisti? Olihan se niin kuin aika jännä kokemus, aika silleen private keikka tavallaan ihmisille, mutta onhan nää, nyt kun päästään takaisin tähän normaaliin touhuun, niin on tää paljon paljon mukavempaa. Teillähän on pikkasen ollut keikkoja tässä keväällä, olitte Dark Tranquillityn kanssa melkoisen pitkällä rundilla. Kuinka monta päivää siinä nyt oli? 53 keikkaa ja olisiko se ollut 57 päivää tai jotain. Ei liikaa vapaa-päiviä. Ei. Mutta näkyykö siellä rundilla millään tavalla enää toi pari vuoden aikainen pandemia vai rupesiko näyttää jo siltä, että tää on niin kuin ennenkin? Eipä pahemmin. Maskeja näkyy ihan muutamalla keikalla, parilla tyypillä sattuu olemaan. Ei muuten, ei oikeastaan näkynyt mitään. Teilläkin osui levyjulkaisu silleen näppärästi just tähän niin kuin pandemia-aikaan, niin kuin turhauttavaa se oli, että uusi levy ulkona ja niitä ei pääsekään heti saman tien niin kuin esittää elävälle yleisölle niitä biisejä? Kyllähän me sitä funtsittiin silloin, kun mietittiin sitä julkaisupäivää, että onko tämä nyt oikeasti hyvä, kun koko maapallo meni kiinni. Niin todettiin, että panna pihalle vaan ihan sama, tehdään sitä lisää syssymmällä. Niin ainakin biisit on aika hyvin jengillä hallussa nyt, kun me käytiin tuossa Euroopassa pyörimässä, niin ei tarvinnut enää kysellä, että ootteko te kuullut. On kuultu. Kyllä. Niin, kuultu on. Kuinka paljon sulle itsellä ne biisit muuttuu sen jälkeen, kun niitä oikeasti pääsee vetämään livenä, että tuleeko niihin erilainen suhtautuminen? Snadisti, kyllä ne tuntuu edelleen sille aika tuoreelta, vaikka ne nauhoitettiin tuossa 2,5 vuotta sitten niin nauhalle, mutta ei niitä ole niinku liikaa päästy vielä. Tosi, jos se nyt lasketaan tuota Euroopan rundia matkaan mukaan, niin se oli kyllä ihan tiivis silleen skulauksen kannalta. Niin kyllähän niissä niinku hyvin paljon on sitä live-potentiaalia kyllä. Siinä vaiheessa, kun uusi levy on tullut, niin paljon te esimerkiksi festarisettiin ikään kuin uskallatte laittaa niitä uusia biisejä. Teilläkin on kuitenkin sen verran paljon niitä, jotka ihmiset ehdottomasti haluaa kuulla. Niin sitten tämä ongelma on ruvennut tässä kasvamaan joka levyn myötä. Niin kuin enemmän ja enemmän. Tällainen niin kuin tunnin setti, niin eihän me kerätä siihen, kun nippanappa tunkee 10 biisiä, jos valkataan lyhyimmät mukaan. Niin se on vähän hankalaa, kun pitäisi tavallaan vielä promota niin kuin uutta levyä tai viimeisintä. Niin kyllä aika hankalaksi menee, mutta yritetään survoa sinne sille best of tyyppisesti. Nyt vietetään nummirokkia onneksi tämmöisissä aika helteisissä tunnelmissa, mutta te olitte just Hellfestissä, jossa tilanne oli vieläkin tukalampi, jos näin voi sanoa, niin kerro vaan, millainen se on se artistin näkökulma siinä vaiheessa, kun festivaalialueella on plus 40 astetta ja pitäisi pystyä rymistelemään se tunti. Aika tuskaisen kuuma, sanotaanko näin. Siinä oli kyllä hymyssä pitelemistä siinä hommassa. Se on niinku vaikea käsittää, kun täällä meillä päin ei ihan niin kuumaa yleensä ole. Että mitä se niinku oikeesti on. Mut siellä kun koko päivän patsastelet siellä tollasessa containerboxissa, jossa ei myöskään ole ilmastointia, mutta pari tuuletinta höyrystää sua sille plus 45 asteiselle ilmalla siinä, niin oli se nyt ihan kauheeta. Tiedätkö, koko äijät on ihan turvoksissa siitä helteestä ja pitäisi lähteä vatkaa tuollaista heviä siitä telttaa. Ja siellä nyt ei niinku varsinkaan tullut edes niinku minkäännäköinen tuulenvire, että se oli niinku ihan pätsi. Ja no onneksi ei ollut kuin se yksi päivä. Niin ja se, että et niinku otat soittimen käteen ja käsissä on nippukyrpiä. Joo ja siis kun soitin otettiin käteen, siis se tuntui kuumalta. Se kitara. Mä olin silleen, että onko tää ollut jossain uunissa vai missä pitussa. Ei se ollut. Siis niinku todella kuuma ja niinku ei siitä olisi tullut mitään siitä keikasta ilman tuulettimia. Niinku yleisölle pitää kyllä nostaa hattu, että siellä oli niinku piti pyöriä tuttuun tapaan ja useita satoja ihmisiä siinä vetää kauheita ympyrää. Kelaiset ihmettelee, ettei niinku enempääkään jengiä pudonnut silloin keikalla. Joo, silleen, että pitistä vaan rupeaa päitä tipahtelemaan niin pikkuhiljaa. Joo, tuolla on reikä ja tuolla on reikä. Nummirock on yksi näitä Suomen vanimpia raskaaseen musiikin keskittyneitä festareita, niin mikä on sun ensimmäinen Nummirock-kokemus? Tää on kyllä Norterin kanssa aikoinaan, silloin 2000, olisiko joku 1, 2, jotain tällaista.
en kyllä muista millä lavalla me ollaan täällä soitettu, mun mielestä molemmilla. Se yksi kerta me startattiin tuossa päälavalla, mun mielestä olisiko ollut perjantaina eka bändi. Mä tultiin tietysti fiksuina miehinä torstaina jo illalla tonteille nauttimaan vähän juhannustunnelmia. Ja silloin mä muistan, meillä oli joku hotelli tuo jossain, en mä tiedä missä, en muista. meillä oli sauna siellä, me istuttiin siellä jos 8 asti aamulla. Ja, siis varmaan viimeiset 5 tuntia se ei enää olisi päällä se sauna, mutta kiva siellä oli istu. Ja sit toi keikka oli, siitä osaa sanoa yhtään mitään, mutta aina täällä on ihan mukava käynyt. Onko siitä jäänyt minkäänlaisia niinku muistoja jälkipolville, niinku videoita tai kuvia? Vaikka siihen aikaan ei vielä ollut kännyköissä noita kameravideo-optioita hirveästi. Et jos on, niin se on varmaan jollain jo VHS-osastolla. Ja nehän on edelleenkin kuumaa kamaa varmaan jossain divareissa. Hei, ennen kuin päästään sut valmistautumaan keikkaan, niin mikä sun suhtautuminen on ylipäätään noihin siis kamerakännyköihin? Koska nykyään jos vedät keikan missä tahansa, niin se on aika varma, että siitä jää kuitenkin jonkinlaista todistusaineistoa jälkipolville. Et onko se pelkästään positiivinen asia? No en mä tiedä, onhan se nyt niinku kaikki julkisuus on hyvää julkisuutta, mutta pois nyt ihmiset joskus niinku katsoa sitä keikkaa muuta kuin ruudun läpi. Et niinku valitettavan monet oli niinku siis rundillakin, niillä oli oikein standi kädessä ja niinku eturivissä siinä kuvaa koko keikan katsoen tästä. Silleen niinku, en mä tiedä. Joo, jotkut siitä tykkää, itse en ainakaan hirveästi. Eli annetaan tästä pienet vinkit, että kattokaa keikkaa ihan niinku näitten läpi mieluummin. Kun sulla on vielä silmät päässä ja niillä näkee jotain, niin kannattaa katsoa. Mahtavaa. Ei muuta kuule kuin hyvää keikkaa. Kiitos.